Okei. Okay. Älä sit näytä keskaria tälle, älä. Koska, älä! Jimi oikeesti, älä. Keskari tarkoittaa... Noin, nyt Keskari tarkoittaa, että haukkuu jotain. Okei, okay, voisiko joku... Oota hetki. Bro. Me mennään tänne ylhäälle, come on. Okei, okay, muistakaa, tehkää kaikista tärkeintä on tehdä kuoppa kaverille ja sitten kun se menee sinne kuoppaan, niin lähtekää run. Muistakaa, ei kannata olla yhdessä. Muistakaa, että teidän pitää voittaa toiselle. Sisun kannattaa lähteä toiseen suuntaan tai Jimin. Nyt alkaa NYT, nyt! Ei saa mennä samaan suuntaan. Ei saa mennä samaan suuntaan. Sä edes haluu Nyt olot! Oota hetki, miten tää... Tule rautaa! Mulla ei oo miakkaa! Ei halta puuta! Tule rautaa! Äijä, miss on puut? No liiku. Me etsimään. Oota hetki, mä en tiedä. Tuolla on puuta. Miten tästä... Tuolla on puuta. No paina sitä ylös. Osa toimii. No älä paina kolmiota. Paina se näytä. Miten? Ei tälleen. Paina puuta. Mistä sä teet? Jes, tästä painetaan. Jonttyyn. Missä sä oot, Jimi? En kerro. Jossain nyt. Ei se siellä ole. No muistakaa, teidän pitää voittaa toisenne tässä. Elikkä muistakaa, teidän kannattaa tappaa toisianne ja tehdä ansoja toisillenne. Joo! Muistakaa sitten, että tämä video kestää puoli tuntia. Jimi, toi sun... Tää irtos PlayStationista. Luka... Voit laittaa sen. Luka, voitko laittaa nyt tän kiinni siihen pleikkariin? Kun mä tässä kuvailen. Oi, tää on kiinni. Nyt on kiinni pleikkariin. Ton. Ai tän. Ai tämä pleikkari. Niin, pääse PlayStationinkin. Mä nyt teen jonkun hakun tai jonkun. Kyllä sun pitäis saada, mut sulla ei oo vielä... valot? Onks täällä valot? Missä on kaikki miekat ja kaikki? Et sä oo vielä pannut craftariin itse. Tee Jimi, voiko sä vähän aikaa kuvata? Mä voin auttaa sua. Kuvassa mä voin auttaa sua. Mikä pleikka sulla on?